Veljekset kuin ilvekset. Tai tässä tapauksessa Ilveksen maalivahtikaksikko. Venäläis-tsekkiläinen duo, joka on yksi liigan parhaista ja keväällä isoin yksittäinen tekijä, jos halutaan menestyä. I mean, yeah, definitely going to be a big part of that, but there's a lot of work. It's the playoffs are always tough, and we got to go one step at a time. And right now we're not even there. So I know everybody here wants to win. So goal is it's a big part of every team, and we will help our team, and team will help us. So. If we will play together like a real team, we can win the cup. No kyllä he on huipputyyppejä molemmat, että kaikesta näkee, että he on niinku valmiita tekemään kaikkensa oman kehityksen ja joukkueen menestyksen eteen. Kuinka paljon se ruokkii tollainen kilpailu sitä niin kuin eteenpäin menemistä? No onhan se jo hyvä tilanne heille molemmille kyllä varmasti, että heillä on kova kilpailutilanne siinä, mutta sitten samalla niin he tulee hyvin toimeen keskenään ja se on mun mielestä tärkeä kyllä. Se on niin kuin joukkueen menestyksen kannalta tärkeää, että he pystyvät myös tukemaan toisiaan sitten. You know, we're pushing each other every day, which is great all season long. I can see Vadim, obviously it's his first year, especially in Finland, different country. So I think he's learning a lot, and I'm just trying to be there for him if he needs me. Usually he don't. yeah, of course. So we're training a lot, so sometimes of course I can watch for Marek trainings, gaming. It's a good opportunity to have trainings and games with Marek because he have a great experience playing KHL, AHL. So it's very good for me because I can see like Marek play and training. Hauskoja tyyppejä ja kiva heidän kanssa tehdä hommia, mutta kyllä silloin kun töitä tehdään, niin he on niin kuin tosi kovia ammattilaisia, että tällä jäällä ei paljon leikitä, mutta kyllä he on niin kuin huipputyyppejä, mutta silti he on maalivahtaja. Tarkoittaa sitä, että heillä on se oma juttunsa tuolla, että se heidän keskittyminen peliin saa vähän erilaista kuin pelaajia ja he on paljon omissa oloissaan, että kyllä he on niin kuin tietyllä tapaa sit kuitenkin sellaisia niin kuin yksinäisiä susia ja yksilöurheilijoita ja sellaisia kovia keskittyjiä, mutta silti silloin kun on aika ottaa vähän rennommin, niin kyllä he se osaa tehdä.